Tervehdys taas vaan kaikille. Mulla tossa jukan FTP Infinity. Eikö sä sano, että mulla on suunnitelma? Jos semmonen mulla on. Sitten varmaan jotkut varmaan arvaa, mitä mä teen, koska mulla on tämä kädessä. Tehdäänpä näin. Niin tuo annoon. Liian iso ympyrä. Tähän. Ei enää lupaavalta. Okei, se istuu. Yritetäänpä tehdä Safarinet Launcher. Tässä menee vuosi. Terve vaan. Mutta jos tää nyt ei onnistu, niin meillä on pieni ongelma. Mutta tekeminen ei oo mitään halpaa. Tää on ärsyttävää, koska sen tuotte jakaisen Trapalafatakin. Safarinet Launcher. Capture mode. Ja sitten ammutaan tätä Spectral Familiarit, jos menis tähän verkkoon. Oh no, oh no. Se ei toimi. Meidän pitää tappaa näitä, me saadaan sitä Spectral Dustia. Mä en tiedä toimiko lootingi. Joten testataan. Sama yhden. Voi vittu, tässä käytä ikuisuus taas, että pitää pitää Spectral Dusty. Älä vaan sanoa, että mä taattin sen toisenkin. Spectre, mutta mä tarttin toiseen. Mitä sen toiseen tartti? Spirit ja kolme spirittiä, kolme spektreä. Spectre. How do I spirit? Ok, no se, mitä eräitä asioita, mitä spiritteja saakin. Spirit Worldista. Okei. Okay. Mulla ei enää brew of sleepingia. Eikä mennäänpä sitten Spirit Worldiin hetkeksi. Ehkä tehdäänpä pari semmoista. Brew of Sleeping. Saatiin ihan 5. Noin. Ja sitten mennään nappaa vähän spirittei. Onko täällä hyvä uni? Joo. Eli jos te katsotte kartalla, tuolla ei ole just tommosia asioita. Kun niitä tappaa, niin niissä saa semmosia palloja, mitkä voisi tehdä herättää Overworldissa spiriteiksi. Elikkä nää on niitä spirittejä, mitä me halutaan. Elikkä näitä me tästä tän pari. Tää on pelkkä noita. Mäpä etin. Niitä pääsee. Noin, nyt meillä on kolme sabridulilöä spirittiä. Elikkä sitten vaan mennään herättämään itsemme.
Ja nyt nää tuli meidän mukana. Nice. Mutta nyt tässä on se ongelma, että laitan näitä vitu Spectral Dusteja. Joita on ihan vitu ärsyttävä hankkia jumalauta. No, mutta voi yrittää tehdä yhden aseen se helpottamiseksi. Tehdä äkkiä end something teille. Ei mä obsidian siihen tarpeeksi. Voi vittujen kevät. Eli tämme enchanting table, toivon me parasta. Tämä on tullut aika hyvä enchantti. Tunne sen tähän viereen. Voi vittu! Vittu menee hermot. No, olen zombi. Misplaceasin sinua. Tää vittu creeperi tulee sieltä lähellä. I'm done. Fuck this. No niin vittu, nyt se onnistuu. Vihdoin. Tää on 30 engsantti täältä. No, tää on ehkä parasta, mitä mä voisin ikinä toivoa. Oi, oh, herra jumala. Tuo on oikeesti paras, mitä mä voisin oikeesti ikinä toivoa. Eikä joo, mennään nyt sinne Spectral Dust Grinderi. Sharpness 4. Unbreaking 3 ja Looting 3. Huhhuh. Parasta mahdollinen. Tai joo. Mä grindaan täällä näitä vitun zombeja. Ja toivon, että mä saan Spectral Dustia niistä. Ei joo, tässä menee toiset 20 minuuttia. Okei, okay. Tuolla zombilla on yksi Spectral Dusti. Mä saan toisen. Yes! Kiitos jumala. Tästä grindausten loppumisesta. Kiitos tästä lootingista. Raistas meni ihan ennäs meni 10 minuuttia, että sai edes yhden Spectral Dustin. Tai ehkä nyt me tyyliin saadaan se juttu, mitä me ollaan haettu. Yes. Feels good, man. Elikkä, ja nyt preparoidaan se meidän rituaali. Elikkä, otetaan sitä ne worm-jutut. Laitan lisää mutandista. Exhale of the Horned One. Mandrake. Ja egg. Mä preparoin nämä asiat. Okei. Okay. Elikkä. Se binding-rituaali oli medium circle. Tuohon noin. Ja tää tähän. Elikkä aktivoidaan tämä. Ne voidaan lähteä tuolta. Ja ruvetaan polttamaan sitten näitä aineita. Että me saadaan niitä spektrejä. Eli katsotaan. Noin tonne. Ja nyt otetaan hetki. Nyt on mukaan kohta spawnaa semmonen asia. Eihän mä tehty tätä väärin. Spectre. Form of Wood of Will of Bath Graveyard Dust. Joo. Noni.
Hui vitsi on nopea. What?! What? Mikä vittu nyt tuo oli? Se vittu vaan nyt ottais. Ei. Ei. On asiat. Kiitos. Kiitos. Hui. Ne imee mun elinvoimat. Kuumottavia jätkiä. Oh, pitää olla vähän varovaisempi. Joo. Jos tuo ei oo kumotta, mä en tiedä mikä on. Eikä me tarvitaan noita kolme. Wormwood. Ok. Elikkä noi tappaa sekunnissa. Tää pari niitä lisää. Noni. Pitää olla varoillaan, koska on oikeesti aika kumottavia jätkiä, hei. Oikeesti kumottavaa, mitä ne pitää puhua. Tommoseen, kun se onkin pidotettu ansaan, niin olisiko aika vaikea vaan väistää, kun on tappaa ihan vittu noppa tähän. Tänne ympyrään. No hyvä. Hello. No, tänne vaan noittenkin. Kolme spirittiä ja kolme spektereä. Ja sitten mennään myöfä vaihdetaan tonne ympyrään. Elikkä, savunna ihan kohta. Okei, okay, siinä. Noniin. Tänne. No hyvä, nyt sekin on jumissa. Ei ihan vielä vapataan noita, koska mä hankitaan siihen nämä asiat tohon. Koska mä jätin ne tosiaan tänne. No ei, no, itse asiassa noin despawnaa. Mä tapaan jonko. Scarecrow. Attune stone. Necromatic stone. Ja boline. Eikä nyt mennään tänne. Hyvä, ne on vieläkin siellä. Noi. Nyt noihin on tuolla jumissa. Nyt heitetään tämä tänne. Yes. Scarecrow Sentinel. Elikkä me voidaan turvata meidän aluetta. Jos me otetaan se nyt yli vaikka jonnekin mihin me halutaan mobeja. Tyli vaikka just jonkin en mä tiedä. Täällä on mun suurista tavaroista. Laitetaan se jonkin tähän. Eikä nyt jos tänne tulee jotakin mobei hirviöitä. Joo, kun se pysyy. Piti varmistaa. Se tuli just jonkin tähän näin. Ehkä tohonkaan. Otan tohon viereen. Eikä nyt tänne aloitettavat mobit kuolee. I assume.
Elikkä testataan vaikka nappaa jostakin hirviä. Katsotaanpa, täällä on näitä kummitushetkiä. Napataanpa tämmönen. Jos ei sitä pysty napata näköjään. Okei. Okay. No, täällä on creeperi. Jossakin. Tuolla. Noin. Testataanpa tällä. Jos otetaan creeperi tähän. Sehän nyt. No katsotaanpa. Hetki. Eikä se kai sitten näihin creepereihin vaikuta. Vähän pettymys. Kokeillaan laittaa sen jonnekin tänne ja otetaan yötä. Näytetään tätä siltikin tänne, koska ihan vaan koska siksi niin. Hyvä paikka. Ehkä se toimii vaan muita pelaajia vastaan. Katsotaanpa. Miten ne tapahtuu, vaikka tämä on tässä? Seems like a disappointment. Ettei sitä puolustaa vaan muita pelaajia vastaan, niin tämä on aika... Turha juttu, minkä mä tein. No ei se ei tee mitään. No, se oli sit siinä. No ainakin se oli hauska tehdä tämmönen... jännä juttu. Jota en ollut ikinä ennen tehnyt. Ehkä me saa tehty jotakin muita tämmösiä sitten. Jos on ehkä hyötyä! Mutta joo, käydään laittaa tätä tänne jonnekin. Ja toivottavasti nautitte! Nähdään ensi jaksossa. Moro.